Eletään aika huimia aikoja. Pysähdyin tätä oikein miettimään 2 viikkoa sitten, tammikuun lopussa, 25. päivä tammikuuta tarkkaan ottaen. Sen takia, että kalenterini kertoi, että oli tullut tasan 10 vuotta siitä, kun me työskentelimme tämän kanssa. Tämä tässä on yksi UDP-paketti, 386 tavua pitkä paketti, joka ei näytä kovin kummoselta, mutta aiheutti meille kovin paljon juoksemista tammikuun 25. päivä 2003, joka oli lauantai. Lauantai-aamuna kello 7.31 tämä paketti lähti liikkeelle. Ja aina kun tämä paketti osui IP-osoitteeseen, jossa pyöri Microsoftin SQL-palvelin, niin sen palvelimen verkkoprotokollapino kaatui, ja se kaatui niin, että se suoritti pätkän koodia tuolta paketin sisältä. Ja se koodin pätkä aikaan sai tilanteen, missä se saastunut palvelin rupesi lähettämään sitä samaa UDP-pakettia satunnaisiin IP-osoitteisiin ympäri maailmaa. Ja se sitten aina joskus osui osoitteeseen, jossa oli joku toinen Microsoftin SQL-palvelin, ja se teki sen saman. Tämä paketti tunnettiin nimellä Slammer, ja se on yksi historian suurimmista verkkoepidemioista ja yksi suurimmista yksittäisistä verkkokriiseistä, mitä me koskaan olemme nähneet. Ja siitä on nyt koko lailla tasan 10 vuotta. Jos me katsotaan verkon tilannetta silloin tammikuun 25. päivä lauantai-aamuna 7.31, niin me nähdään, että koko verkon pakettihävikki, joka normaalisti on tuommoinen 2-3%, mikä siis tarkoittaa, että tämän verran pakettia joudutaan lähettämään uudestaan, että ne ei mennyt perille ensimmäisellä lähetyksellä, niin tämä pakettihävikki hyppäsi yhtäkkiä sieltä 2% perustasolta globaalisti 20, jopa 30%. Yksittäinen saastunut tietokantapalvelin saattoi lähettää jopa 300 000 pakettia sekunnissa, mikä on niin paljon liikennettä, että siinä rupeaa jo erinäköiset matkalla olevat laitteet ja esimerkiksi palomuuriohjelmistot tukehtumaan siihen liikenteeseen. Tai näin ainakin oli vuonna 2003. Ja tämä oli todella iso ongelma. Jos me katsotaan, että mitä kaikkia reaalimaailman ongelmia Slammer ja myöhemmin samana vuonna löydetyt sukulaiset, eli Blastermato ja Sassermato aikaansaivat täällä meillä Suomessa ja maailmalla, niin lopputulokset oli aika huimia. Nähtiin lentokoneiden seisomisia, nähtiin junaliikenteen pysähtymistä, nähtiin ydinvoimaloiden sisäverkkojen saastumisia, nähtiin hälytyspuhelinjärjestelmien kaatumisia. Aivan uskomattomia asioita. Ja nämä siis kaikki tapahtui 10 vuotta sitten. Ja tämä 2003 oli todellinen murrosvuosi. Silloin nähtiin jättimäisiä epidemioita, kuten nämä 3, mutta myöskin esimerkiksi Sobiq ja MyDoom ja monta muuta isoa keissiä. Myöhemmin samana vuonna nähtiin myöskin ensimmäinen rahaa tekevä haittaohjelma, eli rikollinen toiminta haittaohjelmien avulla. Sekin alkoi 10 vuotta sitten. Nämä kyseiset haittaohjelmat eivät erityisesti pyrkineet tekemään mitään, ne vaan pyrkisi leviämään. Näiden tekijät siis eivät rikastuneet viruksillaan, eivätkä pyrkineet osoittamaan mitään poliittista mielipidettä tai osallistumaan valtiolliseen vakoiluun. Heidän motiivinsa oli vaan katsoa, että kuinka pitkälle se heidän haittaohjelmansa leviää. Vähän niin kuin hauska läppä. Mutta se, mitä nämä kyllä osoitti meille ja kaikille muillekin alalla toimiville silloin 10 vuotta sitten, että vaikka nyt nämä kaverit eivät nimenomaisesti pyrkineet pääsemään ydinvoimaloiden sisäverkkoihin tai pysäyttämään lentoliikennettä, he tekivät tämän ihan vahingossa, niin ainakin osoitti sen, että tämä on tehtävissä. Että vaikka nämä kaverit ei nyt erityisesti yrittänyt tehdä sitä, niin jos joku erityisesti yrittäisi, niin selvästikin se on tehtävissä, kun heiltä se onnistui jo ihan vahingossa. Ja siinä nyt esimerkinomaisesti Finnairin web-saitilta vuodelta 2003 ruutuleike, missä ilmoitetaan Blasterin, joka tunnettiin myöskin nimellä Natchi, niin aikaansaamista ongelmista. Ja jos tänä päivänä nähtäisiin tämmöisiä asioita, että tosiaan junat seisoo tai lentokoneet seisoo tai pankkiautomaattiverkot on nurin, niin se olisi todella iso uutinen. Tämmöisiä ei juurikaan nykyään enää nähdä. Tämä on siis tietysti hyvä asia. Tämä tarkoittaa, että me ollaan opittu jotain. Jotkut asiat on paranemassa. Vuonna 2003 ne meistä, jotka ajoivat Windows-työasemaa, niin hyvin iso osa meistä ei ajanut palomuuria siellä Windows-työasemalla. Ei ollut palomuuria, koska Windowsissa ei ollut palomuuria. Silloin me ajeltiin Windows XP Service Pack 1, jossa ei ollut palomuuria. Tuntuu nykypäivänä aika huimalta ja siitä ei kuitenkaan ole 10 vuotta aikaa. Ja se palomuuri tuli sinne juurikin näiden ongelmien takia. Itse asiassa se oli vain yksi asia, mikä muuttui. Microsoft käänti kelkkansa koko lailla ympäri vuonna 2003 juuri näiden ongelmien takia. Siellä pantiin koodaukset kaikki seis,
3 kuukauden ajan kehittäjät eivät kirjoittaneet mitään uutta koodia, vaan läpikävivät omia vanhoja ohjelmiaan etsien reikiä. Microsoft aloitti Trustworthy Computing-aloitteensa ja monet muutkin alan pelurit ikään kuin heräsivät tähän tilanteeseen. No, lopputulos on se, että näiden 10 vuoden aikana tilanne on ikään kuin mennyt parempaan suuntaan. Nykypäivänä, jos otetaan pakasta ihan normaali Windows-kone, 64-bittinen Windows 8, ja vertaillaan sen tietoturvatasoa 10 vuoden takaiseen Windows XP Series Pack 1, niin ero on todella kuin yöllä ja päivällä. Ja ihan samaa kehitystä on tapahtunut muissa ympäristöissä, on se sitten Mac tai Linux-ympäristö tai mikä tahansa muukin. Eli tämä tekninen suojaus, mikä meidän laitteissamme on merkittävästi parantunut. Samoin turvatuotteet on merkittävästi parantunut. Valitettavasti hyökkääjä on täysin muuttunut. 10 vuotta sitten se oli vielä se harrastelija. Rahantekijät olivat juuri tulossa markkinoille. Aktivistit, anonymoukset, näitä ei ollut olemassakaan. Ja valtiollisia hyökkäyksiä ei oltu nähty yhtä ainoata. Piti odottaa tästä vielä 2 vuotta, että nähtäisiin ensimmäinen valtiollinen vakoiluhyökkäys, tai ensimmäinen, mihin me törmättiin. Ja 7 vuotta ennen kuin ruvettiin näkemään Stuxnetin kaltaisia asioita. Eli vaikka tämä suojaustaso on parantunut, niin myöskin hyökkääjien tekniikat ja tasot on tällä hetkellä korkeammalla kuin koskaan aikaisemmin historiassa. Näiden vuosien aikana on toki nähty monia isoja epidemioita, esimerkiksi nyt vaikka Conficker, joka edelleenkin meidän uusimpien tilastojen mukaan on 3. yleisin haittaohjelma maailmassa, 3 vuotta sen jälkeen, kun tämä varsinainen Conficker-epidemia tapahtui. Conficker 3 vuotta sitten oli etusivun uutinen, koska se oli poikkeuksellisen laaja. Nykypäivänä tämmöisiä jättimäisen laajoja epidemioita nähdään harvoin. Yleensä ne on ohjelmointivirheitä kirjoittajansa kannalta, koska tämmöisen rikollisen viruskirjoittajajengin ei kannata kirjoittaa haittaohjelmaa, joka leviää nopeasti hyvin laajalle, koska se vaan kiinnittää liikaa huomiota, päätyy uutisiin, kiinnittää viranomaisten mielenkiinnon. Conficker oli poikkeus, saasutti 15 miljoonaa konetta. Mutta tämä visualisointi tässä ei näytä Confickerin saastuttamia koneita. Tämä visualisointi on aivan tuore, noin parin viikon takaa visualisoi Zero Accessin saastuttamia koneita. Tai itse asiassa ei visualisoi Zero Accessin saastuttamia koneita, vaan Zero Access on vertaisverkko-botnetti. Eli botnetti, jossa saastuneet koneet eivät ota yhteyttä takaisin sinne haittaohjelman kirjoittajaan ja hänen palvelimelleen, koska tämä on hyvin heikko rakenne, joka on turvaajien helppo purkaa. Se käyttää vertaisverkkoa, eli peer-to-peer-rakennetta, jossa saastuneet koneet ottavat yhteyttä toisiinsa. Itse asiassa ne rakentavat tämmöisen supernode-verkon, joka on hyvin samantyyppinen kuin Skypellä. Kun Skype asennetaan koneisiin, niin jos koneella on poikkeuksellisen hyvät nettiyhteydet, nopea kaista, paljon portteja auki, Skype tekee sitä supernoden, joka reitittää muiden koneiden liikennettä. Nämä tässä visualisoidut koneet ovat Zero Access Botnetin supernodet, koska Google Earth tukehtuu, jos me yritämme visualisoida kaikki saastuneet botit. Niitä on nimittäin 9 miljoonaa. Ja nyt kun muistetaan, että 3 vuotta sitten etusivun uutinen oli Conficker, joka saastutti 15 miljoonaa konetta, niin juurikin tällä hetkellä Zero Accessillä on noin 9 miljoonaa saastunutta konetta, ja se ei millään lailla ole etusivun uutinen tai iso asia, syystä tai toisesta. Ehkä päätekijänä on se, että vaikka Zero Access on levinnyt näin laajalle, niin se on hyvin näkymätön, se on hyvin huomaamaton, ja sen tekijät on ammattilaisia. Takaa löytyy varsinainen pääjehu on kaveri nimeltä Ring 0, joka tuolla verkkofoorumeilla myy tätä haittaohjelmaa, joka on niin matalan tason haittaohjelma, että se saastuttaa Windows-koneen niin, että se kirjoittaa itsensä sinne Windows-koneen pääkäynnistyslohkoon, mikä tarkoittaa sitä, että kun saastuneen koneen boottaa, niin ensimmäinen asia, mikä sieltä saastuneesta koneesta käynnistyy, on haittaohjelma. Ja se on se haittaohjelma, joka sitten boottaa Windows. Ja tällä tavalla se pyrkii toimimaan koko Windowsin ulkopuolella, pyrkien kiertämään kaikki mahdolliset turvajärjestelmät. Ja tämä toimii tiettyyn pisteeseen asti. Esimerkiksi mekään emme pysty poistamaan Zero Access-tartuntaa Windowsista käsin. Kone pitää bootata Linuxiin, jotta se saadaan sieltä Windows-koneesta pois. Esimerkiksi Zero Access saastuneen koneen formatointi ei poista Zero Accessia. Jos otat saastuneen koneen, jossa on Zero Access ja formatoit C-levyn, niin Windows kyllä lähtee, kaikki tiedot kyllä lähtee, mutta haittaohjelma ei lähde sille, mikä on aika huima temppu. No, se rahanteko on suurin yksittäinen motiivi, jolla verkon haittaohjelmien tekijät motivoivat itsensä näitä hyökkäyksiä tekemään. Ja rahanteko on tietysti hirveän helppo
motiivi ymmärtää, että jos joku pystyy rikastumaan haittaohjelmia tekemällä, niin kyllähän sen joku tekee. Menetelmät on vähän vuosien varrella elänyt. Ihan ensimmäiset rahantekomenetelmät oli näitä spam-botnetteja. Nykyään siellä nähdään yhä enemmän sitten muita tekniikoita. Pankkitrojalaiset on iso päänsärky, erinäköiset lunnastrojalaiset, keyloggerit, jotka kerää luottokorttitunnuksia tai salasanoja. Ja nämä nyt on kaikki semmoisia, jotka pyrkii tavalla tai toisella viemään sen käyttäjän tietoja tai pääsemään kiinni käyttäjän pankkitileihin tai PayPal-tileihin. Eli se rahanteko on kiinni siitä käyttäjästä. Mutta sitten nähdään nykyään myöskin semmoisia hyökkäyksiä, jotka muuttaa sen itse sen saastuneen koneen rahaksi. Eli vaikka se olisi semmoinen kone, jossa ei olisi mitään dataa, ei yhtään käyttäjän dokumenttia ja jonka näppäimistöllä ei koskaan kävisi ketään ihmistä, niin nämä hyökkäjät pystyy muokkaamaan näitäkin tai muuttamaan nämäkin koneet rahaksi. Tämä tehdään esimerkiksi Bitcoin-louhinnalla tai vaikka rakentamalla botnetteja, joilla sitten tehdään DOS-hyökkäyksiä, joilla kerätään sitten lunnasrahoja kohde web-saiteilta, yleensä verkkokaupoilta, jotka kaadetaan näillä hyökkäyksillä. Ja tämä on sikäli mielenkiintoinen ilmiö, että se tarkoittaa, että myöskin tämmöiset tulevat sulautetut järjestelmät ja sulautetut laitteet, jotka ei ole perinteisiä tietokoneita, niin niidenkin tartuttaminen muuttuu järkeväksi liiketoiminnaksi. Tämä on vähän abstraktia, mutta otetaan konkreettinen esimerkki. Nykypäivän kodin tekniikka yhä enemmän sisältää tietojärjestelmiä. Esimerkiksi telkkareissa se on jo ihan vakio, digibokseissa se on ihan vakio. Nyt jo jossain jääkaapeissa ja mikroaaltouuneissa on tietojärjestelmät. Ennen pitkään leivän pahtimissa on tietokone ja nettiyhteys. Ja se tuntuu vähän hassulta ja kummalta, mutta näin se vaan menee. Ihan kaikkiin ne tulee. Kaikilla on IP-osoite, kaikki on verkossa. Kaikki ajaa jotain, yleensä sulautettua Linuxia tai Androidia tai jotain sinne päin. No, tuntuu vähän niin kuin, että miksi ihmeessä joku saasuttaisi jonkun mikroaaltouuni. Kyllähän joku ehkä nyt tekee sen niin kuin läpällä, okei, mutta ei se nyt tullut kovinkaan realistiselta ongelmalta noin pitkällä tähtäimellä. Mutta esimerkiksi tämmöisellä Bitcoin-louhinnalla se on itse asiassa järkevää. Ja me ollaan jo nähty Digiboxi-botnetti ja Reititin botnetti, jotka on molemmat sulautettuja Linux-järjestelmiä, joilla on tehty rahaa juuri näin. No, tämä pankkitrojalaisongelma on nyt konkretisoitunut täällä meillä Suomessakin. Me ollaan tämmöisissä muutamissa aalloissa nähty hyökkäyksiä suomalaisia pankkeja vastaan. Suomessa on nyt hyökätty 6 suomalaista pankkiverkkoa vastaan pankkitrojalaisilla. Ja näissähän on tärkeää muistaa se, että pankkitrojalaisten kohteena ei ole se pankki eikä sen pankin omat tietojärjestelmät, koska ne on yleensä erittäin hyvin suojattuja. Sen sijaan pankkitrojalaisten kohteena on ne pankkien asiakkaiden tietojärjestelmät, eli siis kotikäyttäjien kotikoneet tai yrityskäyttäjien yrityskoneet. Ja tässä on yksi asia, mitä mä oon viime aikoina tehnyt paljon. Mä oon tästä aikaisemminkin maininnut, mutta mainitsen nyt tässäkin. Kun käyn F-Securen asiakasyrityksissä käymässä, niin mä yleensä pyydän jossain vaiheessa, että voisiko joku vähän näyttää mulle paikkoja täällä ja kierrättää vähän sen. Ja sitten kierrellään siellä organisaatiossa. Ja täällä on tuotekehitys ja täällä on myynti ja markkinointi ja täällä on meidän insinöörejä. Ja sitten mä kysyn, että voisiko joku viedä mut finanssipuolelle käymään. Sitten mennään finanssipuolelle, yleensä ylimpään kerrokseen kulmahuoneista. Ja siellä on laskentaa ja reskontraa ja palkanlaskentaa. Ja sitten mä kysyn, että kuka täällä maksaa firman laskut. Jos se on keskisuuri firma, niin siellä on yleensä yksi ihminen, yleensä keski-ikäinen nainen. Jos se on iso firma, niin sitten siellä on muutama samanlainen. Yleensä aina hirveän mukavia ja puheliaita ihmisiä. Ja puhutaan siitä heidän työstään ja puhutaan vähän, että miten he tekevät tämän käytännössä tämän ihan oikeasti, miten ne rahat lähtee talosta. Ne lähtee verkkopankilla. Ihan samannäköisellä verkkopankilla kuin mitä me käytetään kotikoneillamme. Ehkä vähän erilainen teknisesti, mutta rakenteellisesti aika lähellä. Puhutaan vähän, että kuinka paljon rahaa sieltä oikein liikkuu kuukaudessa. No, ei tarvitse olla kovin iso firma, että sieltä menee kymmeniä tai satoja tuhansia. Sitten vähän isommilla firmoilla menee miljoonia kuukaudessa. No sitten mä kysyn, että voisiko arvon rouva näyttää, että missä se on se kone, millä hän näitä rahoja liikuttaa. Ja sitten hän näyttää siinä työpöydällä olevaa pöytäkonetta. Windows Vista yleensä, ehkä Windows 7. Jos mä kysyn sen viimeisen kysymyksen ja sen kriittisen kysymyksen, joka on se, että voisitko nyt näyttää, missä sulla on semmoinen kone, millä sä luet mailejä, ja meet Facebookiin, ja meet webbiin, ja katselet YouTube-videoita, missä se kone on. Ja sitten rouva yleensä on vähän ihmeissään ja näyttää sitä samaa konetta, että on tällä samalla koneella. Ja se oikeastaan niin kuin saman tien tulee semmoinen blink, että tämä nyt ehkä ei ole hyvä idea. Että jos tällä koneella tosissaan liikutellaan miljoonia kuukaudessa, niin se on ehkä vähän tyhmää mennä sillä samalla koneella Facebookiin ja YouTubeen ja webbiin ja klikkailla liitteisiin, kun kone nyt kuitenkaan ei montaa sataa maksa. Et ihan hyvin voisi olla erillinen koneensa, jolla ei tehtäisi mitään muuta kuin vain niitä pankkijuttuja. Et sillä sitten ei surffailla eikä mitään muutakaan. Enkä nyt tarkoita, että se pitäisi mitenkään eristää kaikista verkoista. Ihan se, että sillä ei surfata
webissä suojelee sen koneen erittäin tehokkaasti, koska web on se, mistä haittaohjelmat nykyään tulee. Exploittien kautta tunnetuilta, luotetuilta web-sivuilta, jolla käyttäjä käy ja luottaa täysin, että tämä sivusto on tuttu ja turvallinen, mutta sinne on saatettu murtautua, tai esimerkiksi sen mainospalvelimelle on saatettu murtautua, ja sieltä käyttäjän koneelle automaattisesti tulee skripti, joka etsii reikiä sitä käyttäjän selaimesta, käyttöjärjestelmästä, selaimen lisäosista ja laajennuksista, kuten se surullisen kuuluisa Java-plugini tai Adobe PDF-plugini, johon muuten tällä hetkellä parhaillaan on 0 päivän reikä, mihin siis ei löydy päivitystä, ette voi päivittää vaikka haluaisitte, vaikka ajaisitte Adobe 10 tai 11, tai Flash, tai QuickTime, tai joku vastaava. Eli kun vähennetään sitä verkkoliikennettä ja web-liikennettä tämmöisiltä kriittisiltä koneilta, niin ne on erittäin hyvin suojassa, vaikka niitä ei muuten mitenkään hermeettisesti edistettäisi firman muusta toiminnosta. Eli nämä ei välttämättä ole niin kauhean rakettitiedettä, niin kuin esimerkiksi tämä, että on niin kuin erillinen kone siihen kaikkein kriittisimpään tehtävään, niin kuin rahan liikuttelu. Luottokortti keyloggerit jatkuu yhtenä isona ilmiönä. Iso osa Suomessakin viedyistä luottokorttitiedoista on viety käyttäjien omilta koneilta. Ja kun käyttäjät huomaa, että kortti on viety, niin yleensä ei ymmärretä, että se lähti sieltä omalta koneelta, vaan ajatellaan, että se on kopioitu jotenkin reaalimaailmassa. Ja sitten tosiaan tämä bitcoin-puoli. Ja bitcoinihan on sikäli erikoinen valuutta, että toisin kuin melkein, tai hyvin iso osa muista valuutoista, niin bitcoinia ei ole kytketty mihinkään muuhun valuuttaan. Sen arvo siis ei ole kytketty dollariin tai euroon, eikä myöskään kultaan, eikä mihinkään muuhunkaan. Se on täysin oma valuuttansa, jonka arvo pohjautuu itse asiassa samaan asiaan kuin, että mihin seteleiden arvo pohjautuu. Seteleet on arvokkaita, koska niitä on rajallinen määrä, niitä on aika vähän, ja se tekee niistä arvokkaita. Samalla tavalla bitcoinia on rajallinen määrä, niitä on aika vähän, ja se tekee niistä arvokkaita. Bitcoinia voi ostaa, siis vaihtaa muista valuutoista, valuutta-arvo vaihtelee, mutta niitä voi myös tehdä. Niitä voi louhia. Puhutaan bitcoin-louhinnasta tai mainaamisesta. Ja tämä on sen koko logiikan, tämän bitcoin-logiikan taustalla, että sinne on rakennettu tämmöinen matemaattinen kaava. Tekemällä tämmöisiä hyvin monimutkaisia laskuoperaatioita voi luoda bitcoinia. Vaatii laskentatehoa ja vaatii vähän hyvää tuuria, mutta jos on paljon laskentatehoa, niin tämä on tehtävissä. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että jos sinulla on tehokas kone, niin sä voit tehdä sillä bitcoinia, jopa niin paljon bitcoinia, että se kone maksaa itse itsensä. Ja jos sulla ei ole tehokasta konetta, niin voit lainata muiden koneita. Esimerkiksi rakentamalla botnetin, joka sitten laskee näitä laskuja muiden ihmisten koneilla. Eli siellä se mökin mummon kotikone tuuletin huutaa täysillä ympäri vuorokauden, ei sen takia, että se tekisi mitään järkevää, vaan sen takia, että se laskee hyökkääjälle bitcoineja. Tässä on esimerkki Bitcoin botnetin kontrollipaneelista, jolla tämä hyökkääjä kontrolloi saastuneita koneita, jotka hänen puolestaan sitten laskee ja tekee bitcoin-rahaa. Ja bitcoin-raha on täysin anonyymi, yhtä anonyymiä kuin käteinen. Eli jos sieltä louhinnalla tulee rahaa, niin ne on hyökkääjän omaa rahaa ja niitä ei oikeastaan mitenkään saada siltä enää pois. No sitten oli nämä lunnastrojalaiset omana ongelmanaan, ja tämä on ollut Suomessakin meillä nyt iso riesa vähän päälle vuoden. Mulle soitti Iltalehden toimittaja toissa viikolla. Sanoi, että hän on kirjoittamassa juttua huomiseen lehteen. He olivat tehneet tämmöisen gallupin Iltalehden lukijoiden keskuudessa Iltalehden web-saitilla, missä oli kysytty suomalaisten käyttäytymisestä liittyen pornon katsomiseen. Että kuinka paljon katsot pornoa, oletko mies vai nainen, mistä katsot pornosi, tämmöisiä kysymyksiä. Ja siellä nyt selvisi, niin kuin olettaa voi, että iso osa hakee sen pornonsa netistä. Ja tämä toimittaja kirjoitti tästä jutun, sitten hän lähti nettiin hakemaan kuvituskuvia sitä juttua varten, meni Googleen, kirjoitti porn, rupesi klikkailemaan linkkeihin. 3. linkki, mihin hän klikkasi, lukitsi hänen koneensa. Tällä poliisi trojalaisella, eli Reveton tai Urusuai perheen trojalaisella, joka väittää olemansa poliisi. Ilmoittaa, että koneesi on lukittu, koska koneesta on löytynyt laittomia MP3, varmaan Kisu MP3, ja torrentteja, leffoja, lapsipornoa, terrorismiin viittaavaa materiaalia. Niinpä koneesi on lukittu. Tämä on tietoverkkorikosten tutkinnan yksikkö on lukinut koneesi. Mutta ei hätää, jos maksat sakon, joka on 100 €, niin saat koneen auki. Ja tietysti tässä vaiheessa nyt pitäisi ruveta raksuttamaan, että jos tosiaan poliisi olisi löytänyt koneelta niin lapsipornoa ja terrorismiin viittaavaa materiaalia, niin on se vähän kummaa, että 100 pystyy jatkamaan toimintaa. Ja tämä nimenomainen trojalainen on globaali ilmiö. Tämä on kohdistunut hyökkäyksessä 17 eri maahan. Suomi siis ei ole mitenkään ainoa kohde. Kohteet on Yhdysvallat, Kanada ja 15 eri Euroopan maata. Ja tästä on Suomessakin nyt nähty 3 eri versiota. Tuo äsken oli ensimmäinen, mikä me nähtiin.
Tämä nähtiin noin puoli vuotta sitten, edelleenkin puhutaan tietoverkkorikostutkinnan yksiköstä. Kieli on vähän huonontunut. Ensimmäisessä versiossa kieli oli oikein hyvää, selvästi suomalaisen kääntämää. Tässä se on ehkä jonkun virolaisen kääntämää, se on vähän jo sinne päin. Ja nyt sitten 2 viikkoa sitten löytyi tämä uusin, joka ilmoittaa olevansa, että tekijänä on suojelupoliisi. Department of tietoverkkorikollisuutta. Mutta kyllä näihin ihmiset menee. Monet näistä tämmöistä kielipuolihyökkäyksistä toimii Suomessa esimerkiksi maahanmuuttajien keskuudessa. Ei he näyttäisi mitään kielioppivirheitä. Ja tosiaan tämä nimenomainen trojalainen toimii ympäri Euroopan maan. Ottaa saastuneen koneen, joka Suomessa väittää olevansa suojelupoliisi, ja vie se vaikka Ruotsiin, niin sitten se onkin Ruotsin poliisi. Ja vie Saksaan, niin se on Bundespolizei ja näin eteenpäin. Ja myöskin tämä sivu ilmoittaa, että tämä kone on lukittu yhteistyössä käyttämäsi virustorjuntatuotteen kanssa, jos siinä koneessa on nyt vaikka meidän virustorjunta, ja se on joku semmoinen versio, jota me ei löydetä, että se kone tosiaan pääsee saastumaan. Niin sitten se ilmoittaa, että F-Secure on ollut mukana sulkemassa tätä konetta. Se katsoo, että mikä virustorjunta koneessa joko on nyt tai on joskus ollut, ja näyttää sen kyseisen tuotteen logon. Niillä oli edellisessä versiossa meidän vanha logo, se semmoinen kulmikas F. Nyt ne on onneksi ottanut tämän uuden logon, että meidän bränditiimi on tyytyväinen. Ja me tietysti teemme kaikkemme, jotta tämmöiset hyökkäykset pystytään pysäyttämään. Mutta tämä ei tietysti ole kauhean helppo tilanne, koska tämmöisilläkin hyökkäjillä me tiedetään, kuinka paljon rahaa nämä kaverit tekee, koska rahaliikenne täällä tapahtuu PaySafeCardin ja Ucash virtuaalikorttien kautta, jotka on molemmat britti-virtuaalikorttiyrityksiä. Ja me työskennellään heidän kanssaan, me tiedetään, minkälaisia rahamääriä nämä liikuttaa. Ne on aika hyviä rahamääriä, satoja tuhansia ja miljoonia, jolloin näillä kavereilla on varaa panostaa tuotekehitykseensä, joka seuraa meidän ja muiden alan pelureiden toimintaa ja pyrkii kiertämään mahdollisimman tehokkaasti virustorjuntapäivitykset ja muut tekniikat, millä me näitä pysäytetään. Kyllä nyt aika hyvin pysytään perässä, mutta kyllä se tilanne vähän on myöskin sillä lailla, että kun joku uusi iso, vakavasti toteutettu epidemia lähtee liikkeelle, niin siellä ikään kuin pitää tulla muutama uhri ennen kuin me saamme sen statistiikkatiedon ja metriikkatiedon meidän asiakaskunnasta, että me nähdään, että nyt on jotain uutta liikkeellä. Me pystytään hyvin nopeasti reagoimaan sitten siihen. Siinä ei mene montaa minuuttia, että me saadaan siihen tuki, joka se suojelee kaikki käyttäjät. Mutta siellä ikään kuin käy niin, ikävä kyllä, että kun on joku uusi iso keissi, niin muutama ensimmäinen käyttäjä saa tartunnan. Heidän ansiosta sitten voidaan suojata kaikki muut. Mutta 100% suojaa ei ole, eikä tule. Jos voitaisiin myydä täydellistä suojaa, niin mielellään myytäisiin. Mutta kun ei voida myydä, niin ei myydä. Parhaamme kyllä tehdään. No, tämä nimenomainen poliisitrojalainen keissi saa tavallaan onnellisen lopun. Tässä on Espanjan poliisin eilen julkaisema videoklipsi Costa del Solista, jossa pidätetään 11 tähän operaatioon liittynyttä kaveria. Tämä on siis noin 12 tunnin takaa tämä videoklipsi. Tätä ryhmää on seurannut Interpolin koordinoima työryhmä, jossa F-Secure on ollut alusta asti mukana. Ryhmä aloitti toimintansa viime vuoden syyskuun alussa. Ja tähän ryhmään on ollut hyvin helppo saada mukaan eri maiden poliiseja, niin kuin tietysti olettaa voi, koska siellä poliisien omia brändejä ja nimiä väärinkäytetään. Ja monet näistä uhreista tosiaan luulee, että se oli poliisi, joka nyt lukitsi koneeni. Ja tämä tietysti ei miellytä poliiseja. Tämä klipsi löytyy meidän blogista, voitte sieltä katsoa sen kokonaan. Tässä on muutama mielenkiintoinen yksityiskohta, jonka kyllä voisin näyttää. Noin 2 minuutin kohdalla näkyy tommonen vekoti, johon parhaillaan kytketään Nokian puhelinta. Tämä on Celebrite forensiikkayksikkö, joka ottaa täyden imagen iPhoneista, Androidista, Symbianista, Windows-puhelimista minuutissa tai 2. Eli ottaa sen koko forensiikkakäytön talteen sieltä. No, tämä ei ole mitenkään ainoa pidätys, mitä viime aikoina on nähty. Tässä on Hamzat, algerialainen kaveri, jonka nimeä nyt en oikein osaa lausua, joka pidätettiin Thaimaassa, Bangkokissa 2-3 viikkoa sitten. Pidätettiin, kun hän oli matkalla Malesiasta Egyptiin. Vaihtoi konetta Bangkokissa, saapui Bangkokkiin Singapore Airlinesin ensimmäisessä luokassa. Hän oli hotellivaraus siellä Bangkokissa johonkin paikalliseen luksushotelliin, josta hän oli varannut koko yläkerran. Kundilla on ikää vähän päälle 20. Rahaa on. Rahaa on, koska hän pyöritti Zeus-pankkitrojalaisoperaatioita. Tässä on kuva Sloveniasta, Slovenian oikeusistuimesta. Matjas Skorjank menossa saamaan tuomiota Mariposa botnetin kirjoittamisesta ja levittämisestä.
Tosin hän oli hyvin samanlainen hyökkääjä kuin esimerkiksi Black Holein ja Zeuksen ja Spyain takana, eli hän tekee haittaohjelmia, mutta sitten hän ei saastuta ketään, vaan hän myy sen haittaohjelman, jolloin hän ikään kuin vähentää sitä omaa syyllisyyttä sillä, että hän ei ole koskaan saastuttanut ketään, hän vaan myy trojalaista eteenpäin, ja ne muut, hänen asiakkaansa sitten tekee sen varsinaisen tartutusbisneksen. Ja tässä vähän lähempää Vladimir Zachin Tartosta, Virosta, Viron venäläinen kaveri, joka on ollut 2 kertaan pidätettynä verkkorikollispuuhista, viimeksi liittyen DNS Changer-operaatioon, joka oli Suomessakin saastuttanut kymmeniä tuhansia koneita. Vladimir on tienannut omilla verkkohyökkäyksillään sieltä Tartosta käsin niin hyvin rahaa, että hän muun muassa pyöritti omaa internet-operaattoriaan, omaa hosting-firmaansa ja omaa domain-registraria, joka myi domain-nimiä, joka oli parhaimmillaan netin 50 suurin registrari. Myi yli 250 000 domainia. Esimerkiksi isompi registrari kuin yksikään suomalainen operaattori. Ja tämä oli siis rikollisten pyörittämä registrari, joka myi kaikki domaininsa muille rikollisille. Ja rahat, mitä Vladimir hyökkäyksellään teki, hän on sijoittanut kiinteistöihin. Ja tämä on sikäli mielenkiintoinen asia, että ihan niin kuin Suomessakin, niin Virossa kiinteistörekisterit on julkisia. Kuka tahansa voi mennä katsomaan, että mitä kiinteistöjä Vladimir omistaa. Ja Vladimir omistaa 155 kiinteistöä Tartossa, Tallinnassa ja eri puolilla Viroa. Kerrostaloasuntoja, rivitaloasuntoja, omakotitaloja. Ja tämä on juuri se ongelma. Kun se rahamäärä, mikä hyökkäyksillä nousee tarpeeksi suureksi, niin hyökkäjien käyttämät tekniikat muuttuu yhä vaikeimmaksi meille puolustajille. Mutta nämä on vielä kaukana siitä vaikeustasosta, mikä sitten tulee vastaan, kun ruvetaan katsomaan valtiollisia hyökkääjiä. Kun valtiot astuu kuvaan mukaan, niin budjetit 10-kertaistuu tai 100-kertaistuu. Heidän pääsynsä erinäköisiin hyökkäystekniikoihin on aivan eri luokkaa kuin rikollisilla. Ja heidän tiedustelutietonsa pohjautuu valtiollisten tiedusteluelinten keräämään tietoon, mikä nyt varmaan on parasta mahdollista tietoa. Valtiollisissa hyökkäyksissä me on nähty monen näköistä asiaa. On nähty keissejä, missä valtiot hyökkää omia kansalaisiaan vastaan käyttäen trojalaisia. Esimerkiksi Saksassa Saksan viranomaiset ovat käyttäneet moneen kertaan trojalaisia, missä he saastuttavat Saksan kansalaisten koneita seuratakseen, mitä he tekevät. Ja tästä tulee siis tosiasia myöskin meillä Suomessa tammikuun 1. päivä ensi vuonna. Sen jälkeen Suomen viranomaiset saavat saastuttaa meidän koneitamme haittaohjelmilla, jotta he voivat seurata meidän toimintaa. Ja tämä siis liittyy rikostutkintaan. Ja tämä on ihan suoraa jatkoa puhelinkuuntelulle tai kännyköiden seurannalle ja niiden paikkatietojen seurannalle. Tässä se vaan menee vielä yhden askeleen pidemmälle, mutta menee jo aika pitkälle. Ja tässähän ei ole mitään ongelmaa, jos nämä koneet, mitä viranomaiset tämmöisillä työkaluilla seuraa, kuuluu ihmisille, jotka osoittautuu syyllisiksi vakaviin rikoksiin. Sitten tässä ei ole mitään ongelmaa. Mutta jos näillä tutkitaan ihmisiä, jotka osoittautuu syyttömiksi, niin on vaikea kuvitella mitään pahempaa yksityisyyden loukkausta. Koska sieltä pääsee kiinni käyttäjän tietoihin, voi kerätä salasanat, voi pistää mikrofonin päälle ja kuunnella, voi pistää web-kameran päälle ja katsella. Sitten on tämä vakoilutoiminta, eli valtiollinen vakoilu. Vakoilu on yhä enemmän tapahtuu verkossa. Ei se reaalimaailman vakoilu mihinkään ole hävinnyt, mutta se verkkovakoilu tuli siihen kylkeen. Ja haluan tätä korostaa, koska mä kommentoin Hesariin pari viikkoa sitten, että vakoilu on siirtynyt verkkoon. Sitten mulle soitti tuttu kaveri Suposta seuraavana aamuna ja sanoi, että ei se nyt ihan näinkään ole, että ei se ole sieltä reaalimaailmasta mihinkään hävinnyt. Mutta se tietysti on vähän niin, että meillä tuolta Labrasta käsin kun katsoo, niin me nähdään vaan se verkkopuoli. Ei meillä ole mitään havaintoa, että mitähän tuolla reaalimaailman puolella tapahtuu. Eli vakoilu ei ole siirtynyt verkkoon, se on laajentunut verkkoon. Ja nämä tämmöiset vakoiluhyökkäykset tapahtuu yleensä suunnatuilla trojanisoiduilla dokumenteilla, jotka näyttää oikealta, näyttää aidoilta, mutta sitten kun ne avaa, niin käyttäjän koneelle tulee haittaohjelma. Ja siellä usein nämä dokumentit melkein aina on hyvin aidon näköisiä. Näyttää oikealta aidoilta, PDFiltä, Wordin dokumenteilta, Excelin taulukkolaskenta-arkeilta. Ja näin oli myöskin tapauksessa ROKRA, eli Red October, joka oli kuukausi sitten uutisissa. Me ollaan vuosien varrella tutkittu useita tapauksia, jotka liittyy tähän samaan operaatioon, jonka Kaspersky julkaisi tuossa kuukausi sitten, missä he olivat ikään kuin onnistuneet yhdistämään nämä eri keissit toisiinsa. Ja tämä tapaus liittyy myöskin Suomeen. Me ollaan nähty tapauksia Suomessa, joka on tämän saman operaation takana. Ja esimerkkejä Red Octoberin hyökkäyksissä käytetyistä dokumenteista, niin esimerkiksi tämä tässä näin.
Ja tämä tässä näin. Aika luonnollisen oikean näköinen Excelin taulukkolaskenta-arkki, mutta jos sen avaa, niin koneelle tulee exploitti, joka tiputtaa takaportin ja ottaa sen koneen haltuun, ja sen jälkeen se kone on vakoilun kohteena. Valtiollisen vakoilun kohteena. Ja näissä melkein aina syyttävä sormi osoittaa Kiinaan päin, mutta on aika selvää, että samantyyppisiä hyökkäyksiä tapahtuu muualtakin päin maailmaa. Tosin yhdysvaltalaisten käyttämät hyökkäykset on vähän erilaisia. Niin kuin nähtiin operaatio Olympikissa, johon liittyy Stuxnetit, Flameit ja Jukut ja muut. Ja Stuxnetista on puhuttu paljon, mutta oikeastaan Flame on vielä huimempi. Tosin Stuxnet on ainoa, joka yrittää tehdä hyökkäyksiä automaatiojärjestelmiä vastaan. Niin tämä Flamein tekemä hyökkäys, missä se leviää koneesta toiseen koodeorganisaatiossa naamioituen Windowsin päivityspalvelimeksi ja lähettäen väärännettyjä Windows-päivityksiä, jotka on Microsoftin allekirjoittamia. Tosin se allekirjoitus on väärännetty. Tämä on ehkä se kaikkein huimin yksittäinen temppu, mitä minä olen viimeisen 22 vuoden aikana näissä piireissä nähnyt. Mutta summa summarum, 10 vuoden aikana tekniset suojaukset sekä käyttöjärjestelmissä että turvatuotteissa on parantunut enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Samaan aikaan, viimeisen 10 vuoden aikana, hyökkääjät on muuttunut täysin ja hyökkääjien käytössä olevat resurssit on suuremmat kuin koskaan aikaisemmin. Välillä tuntuu, että me ei ole nähty kuin vasta ihan alku näistä ongelmista. Kiitoksia.